Dean Elkins maalin kulmalle. Hetken aikaa näytti siltä, että tuosta tuli vaarallisen näköinen. Salmi uudestaan kiekko ja kiekko maaliin! Juuso Salmi avaa tämän pelin. Ja IFK siirtyy kieltämättä varsin ansaitusti 0-1 tilanteessa johtoon Kouvolassa. Ramstead aloitusvoitto. Ovi Tyyglfors. Kaksikko siniviivalla Ramstead. Grillfors laukoo. Hyvin tulee sinne Tomi Tuomisto ja iskee. Kat! Näin pistää tämä kiekko Vantaan laina. Lunastaa omaa paikkaansa. Pääsee ylivoimalle ja ohjaa Grillforsin laukauksen ohi. Klut Green. Green hakee vetopaikkaa. Laittaa sinne ja lopulta tieltä tulee kavennus osumaan, kun se on Jarkko Malinen. Minuutti 48 peliaikaa jäljellä, kun Malinen iskee hyvän pitkän pyörityksen jälkeen tälle ottelulle kavennusmaalin, ja se oli erittäin hyvä juttu. Amster myös kiekko saa, nyt on paikka Elkinsillä pistää tällä 1-3. Erinomaisen KK vielä on 3-1 vierasvoittoon. Tästä kotiyleisölle vielä.